No niin, morjens. Nyt on lähdetty tänne Toholammille ja Kopsannevaalle hiihtelee. Ja se on helmikuun puoliväli suurin piirtein. Ja tarkoitus olisi tuohon suonlaitaan mennä yöksi. Ja majoitteeksi pitäisi joku lumikuoppa väsäillä sitten. Mutta joo, eipä siinä, lähdetäänpä katsomaan mitä tästä tulee. Hyvät eväät on messissä ja semmoista. Joo, en tiedä mikä jälkeen sinne päin mennyt. Semmonen siinä on. Kiva laavu ja huussikin löytyy ja lintutorni ja makiat maisemat. No niin, perillä ollaan. Matka oli lyhyt, mutta sitäkin kauniimpi kyllä. Ja aivan loistava hiihellä, kun kunnon hankikanta. Joo, ruvetaanpa suunnittelemaan sitten majoitukselle paikkaa. En tiedä, onko täällä oikein tarpeeksi lunta kunnon lumikuopan kaivamiseen, mutta tehdään sitten kunnon vallit siihen ja ainahan tässä on laavu ja tarppi löytyy, että saa nähdä mihin päädytään. Joo, ei täällä mitenkään liikaa lunta, mutta tähän on ihan kivasti kinostanut. Kaivellaan siihen jonkunnäköinen kuoppa ja laitellaan tarpit katoksi siihen sitten. Onneksi oli tämmönen kunnon lapio tässä laavulla, niin kelepaa lapioon. No joo, aika työlästä hommaa ja tämmönen pakkaslumi, niin sitä olikin tosi vähän tätä lunta tässä näin, että on saanut melkoista muuria tehdä. Joo, mä uskon, että jätetään siihen vähän kovettumaan ja tullaan jossain välissä pistää sitten jonkunnäköinen tarppi katos, mutta joo, kylläpä siinä nyt nukkuu. Ei oo ennen tullut väsäiltyä tämmöstä, niin vähän hakemista on tää. Mutta kyllä se siitä. No joo, tässä vähän välipalaksi niin oma sekoitus, makaroni, lämmin kuppi sörsselit ja sitten vetää pullakahvit siihen päälle. Sitten voidaan ruveta taas lisää värkkäilemään.
No niin, nyt jaksaa taas vähän aikaa. Se on semmoista 15 astetta pakkasta luvannut tähän aamuun asti oikeastaan. Mutta tuuli on aika kovaakin välillä, että 12 metriä sekunnissa puuskissa luvannut. Pikkusen onneksi tuo mehtä suojaa tuossa, ettei nyt suoraan tähän tule. Mutta joo, sitä voisi tässä vähän puita tehdä valmiiksi ja sitten tuo majoitteekin loppuun, niin sitten voisi alkaa nuotiota polttelemaan. Loput ruuat mä kokkailenkin sitten nuotiolla. Joo, eli siihen laitoin sauva ja pari suksea tohon noin. Ja maavaatteen laitoin. Niin. Nyt sitten viritellään tää jotenkin tähän. No niin, semmonen sitten tuli. Pikkusen se on tämmönen matala, mutta kyllä tänne ihan ok kömpii tänne sisälle. Laitellaan lunta tohon päälle näin. Tämä voi ehkä jättää näin auki, niin on semmonen oviaukko ja yöksi vaikka rinkka tähän eteen sitten. No niin, viimein sain nuotio sytytettyä. Tuossa tovi meni, kun kuvailin tuolla auringonlaskua ja suota. Ihan kivoja kuvia tulikin. Nyt vois pikkuhiljaa ruveta valmistelemaan pääruokaa, eli olisi tämmönen pikku lohipiitti. Ajattelin sen kuule tossa loimuttaa. Ja löytyi tämmönen sopiva puunpala, niin tähän koitetaan naulata kiinni se ja tuohon loimuamaan. Sen kanssa sitten olisi nuotio tai hiilospottuja. Ja katsotaan, jos jaksaa, niin siihen paistaa rieskat kylkeen vielä. Joo, eli tämmösiä pieniä tikkuja veistelin ja laitan sen lohen tohon noin ja painan puukolla läpi ja sitten koitan nää saada siihen puukon reikään. Noin. Se on yllättävän helppoa, vaikka se tuntuu joskus vähän epätoivoiselta saada näitä läpi, mutta... No joo, laitetaan siihen vähän suolaa ja laitetaan sitten loimuamaan.
Joo, pitihän se yksi belgialainen ystäväkin tänne raahata, eli tämmönen Kimaun sininen. No mitenhän se oikein laustaa? Chimau. Chimei. Kimei. Kimau. No joo, ite puhuu aina Kimausta. No niin, nyt otetaan pienet sille. Toistaiseksi näyttää, että voisi tulla yökuvailusta jotain. Oottanut innolla, että milloin pääsis oikein tähtitaivasta kuvailemaan. Revoon tulee kekeleepäis, mutta viime reissut on ollut vaan aika pilvisiä mitä ollut. Joo, ja perunat ajattelin koittaa nyt niin heittää ihan tuohon hiillokseen vaan. Aina ennen tehnyt foliossa, mutta kuuluu, että sen pystyy hyvin tuossa hiilloksessakin tehdä. Pikkusen kyllä niinku arveluttaa, että järki sanoisi, että se niinku palaa se peruna ja menee ihan häneeksi, mutta saapa nähdä. Onpa ainakin lohta sitten. Joo, sitten tehdään rieskaa. Oli tuossa kotona valmiiksi muut ainekset pisti ja sitten vettä vähän päälle ja pyöritellään tämmönen rieskana ja paistellaan paistinpannulla tuossa nuotiossa. On kyllä mainio. Rieskakin onnistuu oikein hyvin. Perunakin on yllättävän hyvä. Tässähän on tullut tulisteltua ja sitten välillä kuvailtua tuolla suolla. On vaan niin ankara tuuli, ettei siellä kyllä kauan jaksa kerralla olla. No heti kun tästä vähän menee tuohon suon puolelle, niin ankara puhuri. Mutta ihan kivoja kuvia sai. Nyt se rupeaa vähän pilvistyä, mutta oli jotain hailakoita repoosia tossa noin ja tähti taivasta sitten kuvaili. No joo, jos sitä vielä vetäis kaakaokaputsinot naamaa ja vähän patukkaa ja pullaa. No joo, ei kai siinä kymmin tänne mun luolaan.
No niin, huomenta. Täällä herätty uuteen päivään ja kahviveet jo kiehumassa tässä näin. Joo, ihan hyvä oli yö. Siinä oli vähän nukkumaan mennessä oli pientä säätöä. Että ensinnäkin liian lämmin siellä lumikuopassa, kun oli kuumavesipullot oli makuupussissa ja sitten vähän liikaa vaatetta ja sitten kun oli värkkäilyt tässä, että sai itsensä lämpimäksi, niin meinas vähän hiki tulla siinä. Ja sitten toisekseen niin aivan liian matala tuo maja, että kyllä se noin nukkumiseen meni, mutta kun yritit siellä ottaa takkia pois päältä, niin siinä oli omat haasteensa, kun oli niin matala. Hyvin kesti majoite, vaikka lunta tuli, että oli onneksi sukset ja sauvat siinä, niin ei päässyt sitten notkahtaa. No joo, nyt tosiaan lunta pyryttää ja olisiko täällä joku 14 astetta pakkasta. Mutta joo, nyt tuossa aamupalaksi kahvia ja munakasta ajattelin paistaa. Semmoset valmiiksi sekoitellut jauheet taas, että sen kuvaa vettä lisää sinne. Niin. Ihan simppeli tässä vaan. Jauheet sekoitellaan ja paistellaan pannulla. Joo, ihan hyvin kesti kyllä maja. Tosi hyvin sillä tarkeni kumminkin. Vaikka lunta tullut, niin on tää kumminkin ikävästi tää tarppi tässä ollut kiinni. Joo, pakkaillaan kamaat tässä näin ja lähdetään autolle päin hiihtelemään. Joo, sitä oli niin innoissaan lähdössä hiihtelee, että unohtui loppuspiikki pitää, mutta minä kiittelen kuule seurasta ja palataan seuraavalla videolla asiaan. Ei muuta kuin morjens!